Oho, huppista. Nyt taas käy pieni vahinko. Oh no. Joo, ei siinä muu auta kun lähtee kantaa mopo kotiin. Joo, se meni ihan palaseksi toi. Sieltä lähti kaikki noi pinnat. Tai no ei tässä pinnoja ollut. Tää oli ihan alumiinivanne, mutta ei jäänyt kuin tää itse kehä tähän. Pitää hommata siihen vähän järeempi vanne vaan, niin sitten jatkuu.